No niin, elikkä mä oon nyt tekemässä tällä tabletilla niin tämmöstä aivan hiton korkeaa taloa, että jossain välissä mä saatan niin tehdä niin Tietsikalla sinne YouTubeen semmoisen YouTube-käyttäjällä sen videon, niin mä nyt tossa meni jo 1 kerros, nyt meni 2. kerros, meni 3, nyt meni 4, nyt meni 5, nyt meni 6 ja tää on nyt semmonen, tää on nyt kun tässä on 6, miten tämä toimintaa. Tää on nyt tämmönen, jossain välissä saatan tehdä sillä Tietsikalla niitä videoita. Niin, no, mutta tää on nyt tämmönen. Joo, tää on nyt tämmönen.